Tervehdys vaan. Olemme tänään tapaamassa Bei Hengiä. Hän on eläkkeellä oleva arkkitehti, joka on myöskin kulkenut pitkän matkan henkistä tietä harrastuksiensa kautta. Tänään tosiaan keskustelemme hänen elämästään ja tiestään ja ajatuksistaan ja maailmankuvastaan. Bei Heng, kiitoksia kutsusta kauniiseen kotiisi. Kiitos, kiitos. Mukavaa, että tulette käymään. Kyllähän elämä sisältää paljon rikkautta, kun sen vaan huomaa. Kyllä. Bei, sinä olet tämmöinen 91-vuotias vanhempi herrasmies. Missä olet syntynyt? Olen syntynyt Helsingissä ja olen suomalainen. Ja äitini oli tämmöinen supisuomalainen, vanhaa suomalaista sukua. Ja isäni oli vaan sitten saksalainen. Hän tuli tänne Suomeen näiden Suomeen vapauttaneen Finlandskeffereiden mukana ja törmäsi Helsingissä yhteen ateenomilas tyttöön, eikä malttanut mennä enää takaisin Saksaan, vaan jäi tänne Suomeen ja sen tuloksena olen sitten olemassa. Kyllä. Oliko sinulla sisaruksia tai veljiä? Olen ainoa. Oli kuulemma niin pahan tuulinen ja vaikea lapsi, että ei ne uskaltanut hankkia enempää. Että yksi oli ihan riittävästi tässä tapauksessa. Niin. Kerroit tosiaan, että äiti oli ateneumin ihmisiä, eli hän on kuvataiteilija ollut. No hän oli kuvataiteilija, opetti sitten sekä Savonlinnassa tyttökoulussa käsitöitä, kaunokirjoitusta ja maalausta. Ja isäni oli myöskin kuvataiteilija, hän oli konservaattori lähinnä. Aha, että tällä lailla nämä kaksi taiteilijaa tapasivat ja siitä syntyi sitten heidän itse asiassa hyvin taidesisältöinen kotinsa. Kaikki oli taidetta. Kaikki tehtiin itse. Mm, kyllä. Ja tosiaan kun synnyit, niin elettiin 1900-luvun 25 lukua. Eli 20-lukuhan oli aika vauhdikas vuosikymmen Suomessa. Joo, aivan. Kerroit, että olet syntynyt taiteilijakotiin ja oliko taiteilijakodissa myös tämmöistä henkistä opetusta tai kasvatusta, eli tämmöistä tietä, jolle olet lähtenyt sitten myöhemmällä ikäältä? No minun äitini Forsmanit ja Koskimiet olivat olleet 300 vuotta pappeina Suomessa lähinnä Pohjanmaalla, että sieltä tuli tämmöinen vissi henkinen annos ja isäni suku oli taas myöskin hyvin vanha saksalainen aatelissuku, joka oli kyllä ilmeisesti ryypännyt itsensä kuolijaksi. Aha. Koko suku. Ja, mutta henkisyys oli sielläkin niin kuin mukana kyllä monella lailla. Puhutaanko sitten henkisyydestä vai hengellisyydestä? Eli onko kysymyksessä tämmöistä uskonnollista kasvatusta kotioloissa sitten? No kyllä ja ei siis. En minä ole sillä lailla tunnustuksellinen kristitty, että minä olisin syvällä uskonnollisissa opeissa. Mm-hmm. Mutta nehän eivät ole ristiriidassa henkisyyden kanssa, vaan niiden sisällä on henkisyys. Uskonnot ovat vaan kehittyneet siihen sitten opeiksi, jotka itse asiassa vähentävät varsinaista rakkaudellista elämäntapaa. Mm-hmm. Kyllä. Eli koti-ilmapiiri oli kuitenkin aika semmoinen vapaa ajatuksellisesti ja kasvatuksellisesti siinä suhteessa, että sait luoda oman ajatuksen. Mä olen vanhemmilleni hyvin kiitollinen juuri nimenomaan siitä vapaudesta, että mikään asia ei ollut kiellettyä. Ohjataan tietenkin etiikan ja pyhän hengen sääntöjen mukaan, mutta kaikkia piti tehdä itse ja kaikesta piti nauttia. Mm-hmm. Kyllä. No tosiaan, niin miten sitten sinun kouluikä, eli sinä menit Helsingissä myöskin poikakouluun vai kuinka se? Eikö, mä olen käynyt oppikoulun, tai siis kansakoulun Savonlinnassa, koska sinne äitini muutti tyttökoulun käsityöopettajaksi ja sitten loppu oppikoulun Raahessa. Aivan. Että äitini nimittäin vaihtui Raahen seminaariopettajaksi ja tällä lailla Helsingiin tuli vasta sitten uudelleen opiskelemaan politiikkiin. Sinä olet ammatiltasi niin kuin ollut arkkitehti. Onko tämä piirtäminen lähtenyt jo sieltä koti
kodista ja lapsuudesta liikkeellä. Joo, no minä olin taiteilijaseuran jäsen, siis vapaan taiteilijaseuran jäsen Pohjanmaalla aikoinaan nuorena. Mutta kun sitten 5 vuotta polyteikissa piirtää viivottimella, niin se vapaa piirtäminen jää kyllä siinä toiseksi. Mm-hmm. Ja sen jälkeen kyllähän mulla on vapaa piirtäminen edelleen hyvin läheistä ja nautin siitä. Mutta että työn tein tietenkin viivottimen kanssa pääasiassa, mutta ei arkkitehdin työ ole pelkkää piirtämistä, vaan kyllähän se on vapaata suunnittelua, mitä ihmeellisimpiä asioita joutuu suunnittelemaan. Mm. Mutta kuitenkin tämä kipinä piirtämisen on kotioloissa ja vanhemmilta. Se oli, minulle kerrottiin, että kun minä olin 3-vuotias, niin minun suurin tehtäväni oli piirtää mattomalleja. Minä olin kontrollin lattian läpi mattomalleja. Aivan, no niin. Aivan, kyllä. No tosiaan, niin myöskin sitten elit nuoruutta, kun tuli maailmansota. No juu, nuoret ovat tietenkin innokkaita ja kun minä olin 6. luokalla, enkä yhtään tykännyt koulunkäynnistä, ja mulle aukesi mahdollisuus päästä 1941 lähetti pojaksi kannakselle, niin minä tietenkin hyökkäsin sinne ja nautin sen yhden syyslukukauden oppikoulusta. Se oli siis kuudennen luokan kannaksella lähettipoikana, joka oli aika jännittävää ja mukavaa. Mm-hmm. Mutta koulun selvitin ei mitenkään loistavasti, koska koulu ei ollut kivaa. Mm-hmm. Vaan kaikki muu oli kivaa. Mm-hmm. Ja sitten 43 jouduin virallisesti ikäni puolesta armeijaan ja sitten aliupseerin kouluun ja Rukaijärven suunnalle. Että kyllä mä kävin sitten sodassa siellä ja kannaksella ja sitten Rukaijärvelle ja sitten vielä loppujen lopuksi pohjoisen reissuun. Mutta silloin en enää joutunut kyllä taistelutehtäviin, vaan olin niin kuin taustallainen. Mm-hmm. Kyllä. No tosiaan, niin minkälainen ajattelu tavallaan ja minkälaisen kokemuksen tämä sota ja nämä tällaiset olosuhteet opettivat sitten? Mikä siitä jäi päällimmäisenä mieleen? Voi. Ei poika osannut ottaa sillä lailla vakavasti. Kyllähän se oli vaan hurja seikkailu. Mm-hmm. Ja jälkeenpäin on monta kertaa ihmetellyt, että sitä sen sodan vaikeuksia ja sanoisikaan kauheuksia ei osannut ottaa silloin vakavasti sillä lailla, vaan siellä oltiin mukana ja piti ampua, jos muuta on sitten joutunut ammutuksi. Mm. Ei se ollut se sen kummallisempaa, ei siinä ole vaihtoehtoja. Joo. Mutta jälkeenpäin on tietenkin tilanne näyttää aivan toiselta. Mm. Eli toisin sanoen pakko oli mennä, kun muuta ei voinut siinä tilanteessa. Niin, ja eikä... Ei siinä edes valikoitu, sitä ei arvioitu ollenkaan, sitä vaan lähdettiin ilman muuta. Mm, kyllä. No tosiaan, niin nyt jälkeenpäin, kun ajattelet sitä sota-aikaa, niin mitkä on ne päällimmäiset asiat, joita tämä sota opetti sitten? Opetti ainakin elämään vaatimattomissa olosuhteissa, vaikeissakin olosuhteissa, nukkumaan korsuissa, ei siellä ollut hygieniavälineitä ja kamina tähesi keskellä. Oltiin talvia Rukaijärven pakkasissa, oltiin talvia teltoissa ja korsuissa. Ja silloin siis totesi, että ihminen tulee tavattoman vähällä ja yksinkertaisessa olosuhteessa toimeen. Mm-hmm. Se oli musta niin kuin se hienoin opetus, minkä minä henkilökohtaisesti siellä sain. Joo, aivan. Yksinkertaisen elämän arvostus ja kunnioittaminen. Mm-hmm. Kyllä. Oliko tässä vaiheessa vielä, kun oli nuori mies ja sotaväessä, niin tuliko tässä vaiheessa vielä tavallaan näitä henkisiä harrastuksia tai ajatuksia? Niin kun... No minä olin herännyt oppikoulun 5. ja 6. luokalla. Se oli semmoinen amerikkalainen tohtori Fink, joka kirjoitti kirjan Hermojen hallinta. Ja itse asiassa nykyään sanotaan, että se olisi ollut mielenhallintaa. Mutta silloin 40-luvulla puhuttiin hermojen hallinnasta ja tämä kirja oli opettanut hiljentymään, rentoutumaan ja jossain määrin hallitsemaan ajatuksiaansa, poistamaan niitä, tyhjentämään mieltä
Ja se oli tietenkin kuullut semmoiselle 17-18-vuotiaalle pojalle, niin se oli aikamoinen arvo, jota ei koulussa opetettu ollenkaan. Ja sen takia itse asiassa se koulu ei maistunut hyvältä, kun olisi niin kuin aivan muita arvoja. Ja siihen samaan aikaan mä heräsin grafologiaan. Siis kun ihminen kädellä kirjoitti, silloin kirjoitettiin kaikki käsi, niin sen käden jälki, Leo Penmanen oli Kotkan kirkkoherra kirjoittanut grafologiasta, ja jostain syystä mulla oli saanut käteen tämän kirjan. Ja se oli pojalle tavattoman kiinnostavaa kuulle saada yksinkertaisia selkeitä merkkejä, joiden perusteella saattoi tutustua ihmisen sieluelämään, hänen luonteeseensa, hänen taipumuksiinsa, hänen mahdollisuuksiinsa. Ja se oli poikkeuksellista, vaikkei osannutkaan niitä liittää luonnekuvaksi ja sillä lailla kehityksen kuvaksi. Mutta ne oli kuitenkin yksityiskohtaisia tietoja. Kato, kyllähän tyttölapsi oli kiva katsoa, mitä ne ajattelee, millainen niiden maailma on ja millainen on niiden eroottinen tilanne. Se näkyy käsialasta, tyttöjen käsialasta ihan hirveän selvä. No, totta kai se poikia kiinnosti. Tottahan toki. Että tällä lailla joutui niin kuin mielen ja käden yhteistyötä katsoen tutustumaan ihmiseen sisältäpäin. Kyllä. Kerroit tästä mielen tyhjentämistekniikasta, jonka opit jo nuorempana iällä. Oliko tästä apua silloin sodan aikoihin, että oliko sotatilanteet niin pelottavia, että esimerkiksi tarvitsi tällaista menetelmää käyttää? No lähinnä silloin, kun oli vihollisen tykistön kohteena, niin silloin niin kuin silloin kun oli itse aktiivisesti sodassa mukana ampumassa ja etulinnassa, niin eihän siinä pelottanut, siinä piti vaan tehdä töitä. Mutta silloin kun oli pommituksen kohteena, niin se oli tietenkin semmoinen asia, jossa no ehkä se on liikaa, jos sanoo, että sitä hallitsi itsensä, mutta ehkä se, että osasi tyhjentää mielensä, auttoi, ettei pelottanut sillä lailla, kun osasi olla hiljaa. Ja kyllähän tämä hiljaisuus, nyt oikeastaan jälkeenpäin vastaan ymmärtänyt, kuinka tavattoman keskeistä on mielen hiljentäminen, siis eräänlainen meditaatio, tyhjänä oleminen, ja sen vaikeuden mä oikeastaan keksin vasta sitten myöhemmin, kuinka hieno asia se on. Kyllä. Ja se on aikamoinen taito, niin keskellä tykistön tulta, niin pystyä unohtamaan se ympäristö ja keskittyä vain siihen mielen tyhjentämiseen. Tuli vähän helpompi elää tietenkin. Kyllä, mutta toisaalta myöskin oivallinen keino saada se pelko hallintaan. Niin, ja siihen se oli kavereillekin vähän apua, kun saat ottaa esille ihan muita asioita ja johtaa niin kuin keskusteluun ja jutun ajattelutapaan johonkin muuhun, kuin jonkun granaatin odottamiseen. Kyllä. No tosiaan, niin sota sitten loppui ja mitä nuori P teki sen jälkeen? No kuule, mut koulutettiin pikaa Rukajärvellä lääkintämieheksi. Ja mun ongelma oli itse asiassa valita, että rupeanko opiskelemaan lääketiedettä vai arkkitehtiä. Mutta siinä kyllä sitten tämä vanhempien tausta, kuvamaailman tausta, niin kyllä se sitten lopullisen ratkaisi. Niin, että arkkitehdin ammatti oli minulle elävämpi ja mä pääsin polyteekkiin. Silloin ei vielä ollut 43 ruuhkaa. Mä olin pikkusen saanut jalkoihin vikaa ja pääsin opiskelemaan, aloittamaan opiskelu arkkitehtiosastolla. Tuliko tämä jalkavika, mistä mainitsit, niin sodassa? Joo, tuli. Eli joku osui? No ihan vähän. Se ei ollut vakava asia, mutta sen verran, että jouduin kuitenkin pois sieltä vähäksi aikaa. Aivan. Kuinka vanhempasi, selvisivätkö he siitä sodasta? Että isäni oli aktiivisesti mukana vielä tässä kesäsodassa. Hän oli tosin paikallisen suojeluskunnan kautta Savonlinnassa mukana siinä. Ja äitini tietenkin oli kauhuissaan, kun hänen ainoa poikansa oli sotimassa ja isäkin oli tavallaan mukana. Että koko hänen perheensä oli tavallaan niin kuin armeijan palveluksessa.
Kyllä, kyllä. Mutta te kaikki selvisitte. Kaikki selvittiin ihan hyvin ilman fyysisiä ja ilman isoja henkisiä vaurioita. Mm-hmm. Minusta se oli niin kuin se hieno asia, että ei menetetty. Isäni tosi menetti Saksassa. Hänen sisarensa ja perheensä olivat Münchenissä ja ne kuolivat kaikki samassa pommituksessa Münchenissä, että isän suku itse asiassa hävisi sitten kokonaan sieltä Saksasta pois. Aivan, aivan, kyllä. Mutta se nyt ei ollut sitten enää, hän oli jo silloin Suomen kansalainen ja Suomessa sotinut täällä sekä talvisodan että kesäsodan, että siinä ei ollut sitten enää siteet niin tiukkoja. Aivan, aivan. No tosiaan niin ehkä osittain niin kuin vanhempien jo, niin kuin neuvosta sitten lähdit opiskelemaan tätä arkkitehdiksi. No joo, he tykkäsivät siitä kovasti, että rupesin lukemaan arkkitehdiksi. Ne olivat sillä lailla vapaita ihmisiä, että ei mua kyllä paljon neuvottu ja opetettu, mitä mun pitäisi tehdä, vaan minä sain tehdä, mitä tuntui hyvältä, mutta aivan selvästi ilahtuivat, kun olin politiikissa arkkitehtina. Kyllä. Teekkarina, se olisiko politiikissa. Aivan. No tosiaan, niin arkkitehdin opinnot suoritit sitten, oliko se mikä kaupunki? Teknologian korkeakoulu Helsinki. Helsinki, aivan. Hietalaiden rannassa oli politiikki ja sieltä valmistuin. Tammikuussa vissiin ripustin diplomityö, tammikuussa 1950, että 5 vuotta siellä meni opiskellessa. Kyllä. Mitkä on päällimmäiset muistot siltä ajalta? Oli tavattoman kivaa valmistua arkkitehdiksi, koska Suomi oli rakentamatta, työtä oli loputtomasti tarjolla, sai tehdä niin yötä päivää. Ja opiskelunkin saattoi rahoittaa kaikenlaisella pikkuaskartelulla työllä, niin että ei silloin ollut mitään opintotukia, eikä mitään opintoasuntoja, eikä mitään, vaan sitä piti hoitaa itsensä. Ja se aika oli vaan sellainen, että kaikki kun vaan teki, niin sai kyllä tehdä mitä tahtoja jakso. Kyllä. Ja tästä sitten alkoi tämän opintojen jälkeen pitkä työelämä. No minä tietenkin opiskeluaikana olin jo töissä sitten sekä Jormajärvellä että Ville Revellillä ja kun valmistuin 50, niin aloitin kyllä oman toimiston kanssa ihan välittömästi heti, että sen jälkeen olin niin kuin yksityisenä yrittäjänä aktiivisesti, tein arkkitehtityötä, suunnittelin taloja ja sain siihen toimistoon sitten kyllä paljon apua muillekin kavereita. Että. Millä tavalla tämä henkinen harrastuneisuus kulki tässä rinnalla tämän työelämän aikana? No kas se grafologia ja hermojen mielenhallinta, eihän se unohtunut kokonaan, mutta kuule, kun tekee ammattityötä aamusta iltaan ja menee naimisiin ja saa 3 lasta, niin kyllä ne vie niin kuin väkisin pois siitä henkisestä harrastuksesta. Kunnes 1960-luvulla täällä Helsingissä toimi tämmöinen astrologi kuin Olavi Asikainen, joka oli hyvin syvälle paneutunut astrologiaan ja hänellä oli lisäksi, mä väitän, että hänellä oli selvänäkökykyä. Ja astrologian karttojen tulkinta ja selvänäkökyky, kun osasi käsitellä ihmisiä, oli tietenkin aikamoinen hyvä yhdistelmä. Kyllä, kyllä. Ja hän muistaakseni teki vaimolle ensimmäiset ennusteet, ja sitten vaimo sanoi, että menee nyt ihmeessä kysymään, mitä tuo Olavi sulle puhuu. Ja niin mä kävelin sitten Olavi Asikaiselle, hän antoi aikamoista opetusta astrologia-alueella, ja minä innostuin tietenkin sitten siitä, koska nyt oli se henkinen tausta kuitenkin olemassa, niin innostui astrologiaan. Joo. Ja tukemaan Olavi Asikaista ja hänen työssään, koska se nyt oli kuitenkin ihmisen henkiseen puoleen paneutumista, tosin aivan toisella keinoilla kuin kynäjäljellä, mutta hän oli aika vakuuttava. Olavi Asikainen teki aika rohkeita ennusteita 60-luvun lopussa, 70-luvun alussa semmoisesta asiasta kuin öljykriisi.
joka hän näki etukäteen sen ja oletti, että se on aika vakava ilmiö. Ja hän oli monille sitten ennustanut ja ohjannut heidän sijoitustoimintaansa. Ja kun se sitten ei ollutkaan niin paha, kun hän oli ennustanut, niin hänellä rupesi pikkusen polttaamaan jalkoja alle ja hän päätti muuttaa Sveitsiin. Okay. Ja sieltä Kanarian saarille. Ja se oli sikäli mulle kohtalokasta, että minä olin ilmeisesti saavuttanut hänen luottamustaan niin, että hän sitten perustamassa Suomen astrologisen seuran puheenjohtajuuden sysäsi minulle. Aivan raakileena. Minä en hallinnut asiaa ollenkaan, mutta saatoin nyt kuitenkin muutaman vuoden pitää tätä seuraa jollain lailla koossa ja yllä ja hoitaa. Hänen avustuksellaan hän lähetti kaukaa kirjeitä ja antoi tulkintaneuvoja ja muuta niin, että mä jollain lailla selvisin siitä seuran toiminnasta. Kyllä. En malta olla kysymästä tässä, kun aikaisemmin viittasit tähän, että sen nuorempana niitä grafologian avulla niitä tyttöjä vähän niin kuin löytyi, niin löytyykö vaimo tällä tavalla? No ehkä se ei löytynyt sillä tavalla. Totta kai sitä tutustui tämän Marja Tertun tulevan vaimoni niin kuin sisuksiin grafologian avulla. Antoi se rohkeutta siihen tietenkin. Muistat varmaan elävästi, kuinka tapasit ensimmäisen kerran tämän tulevan vaimosi Marja Tertun. No, hän oli Raahen lukion, muistaakseni viidennellä tai kuudennella luokalla, kun minä olin 7. tai 8. luokalla, että me olimme samassa koulussa. Koulujuhlissa nähtiin ja juteltiin ja hän asui, Raahi on pikkuinen kaupunki, mä tietenkin hän tiesin, missä hän sitten asuu. Ja kun minä 47, kyllähän mä muutin sitten, eikö mä 45 muutin Helsinkiin, niin minun asuntoni vapautui ja mä sain hänet asumaan entiseen boksiin, enää omaan meille, jolloin sitten kun lomilla kävi siellä, niin oli niin kuin läheinen tuttava siinä ja sillä lailla sitä tavallaan niin kuin lähestyttiin toinen toisiamme ihan yhdessä elämällä paljon. Kyllä. Ja tästä kohtaamisesta sitten seurasi avioliitto ja 3 lasta. Avioliitto ja 3 lasta ja nämä 3 lasta ovat edelleen kaikki hengissä ja voimissa ja mulla on varsin hyvät suhteet, niin hyvin läheiset suhteet niihin ja niillä on 5 lastenlasta ja niillä on 7 lapsenlapsenlasta. että minulla on tavallaan perhe tullut sitten tätä tietä, johon minulla on hyvin kivat ja läheiset suhteet. Kyllä. Ovatko lapsesi kotimaassa vai onko lähteneet kertomaan? No, osa on kotimaassa, mutta keskimmäinen poikani Petteri on ollut Ranskassa 25-26 vuotta nyt ja on ranskalaistunut aika paljon, mutta kyllähän tietenkin on suomalainen. Ja hänellä on taas suomalainen vaimo myöskin. Tällä lailla siis Ranskaan on hyvin läheiset suhteet. Aivan, aivan. Ja tämän kautta sitten sinäkin olet Ranskaan tehnyt tuttavuutta jo enemmänkin. No minä keskitalvet, silloin kun täällä on pimeätä ja liukasta, niin Ranskan etelärannikolla Rivieralla on aika paljon sympaattisempaa olla keskitalven pimeät aika. Ja mulla on siihen nyt mahdollisuus tällä hetkellä. Oikein hyvä, oikein hyvä. Tosiaan niin Marja Tertun kanssa avioliitto oli sitten pitkäikäinen. No, 45 vuotta asuttiin yhdessä. Kyllä meillä sitten tuli vaikeuksia niin, että me erosimme, mutta minä en ole uudelleen avioliittoon mennyt ja hänen kanssaan hän asui vasta erikseen. Hän oli vakavasti liikuntaesteeni ja mutta kyllä me sanotaan, että eräiden vaikeuksien jälkeen elimme sovussa. Joo, joka on myöskin erittäin hienoa. Aika hyvä asia. Ja siinä itse asiassa avioeron niin kuin alkuaikoina, silloin mä jouduin henkisiin vaikeuksiin.
Ja otin yhteyttä kirjopisto Viaan, jolla oli tällainen Rajajoga, eli kuningasjoga-kurssi, kirjekurssina. Ja minä pari vuotta kävin kirjekurssia Tyynematikaisen firmaan, ja siellä opetettiin todella sitten täydelleen hiljentymään. Ensin siis niin, että mielen sai tyhjäksi. Ja sen jälkeen, kun oli saanut mielensä tyhjäksi, niin voi seurata ajatuksia, mistä ne tulee ja mitä ne on. Ja tavallaan niin kuin ulkopuolelta katsoa niitä ajatuksia. Ja hyljätä niitä tai hyväksyä niitä. Joko lähteä seuraamaan mukaan, tai sitten kerta kaikkiaan torjua ne pois ja vaihtaa ne parempiin ajatuksiin. Tämä oppi 1900-luvun vaihteen 1990, niin tämä parin vuoden opiskelu on kyllä ollut niin kuin tavattoman hedelmällistä mielenrauhan säilyttämiselle ja siitä, kuinka maailmankuva sitten, mä valikoin itse asiassa maailmankuvaani. Aivan. No, kerroit, että pystyit tavallaan niin kuin näkemään, mistä ajatukset tulivat ja että otatko niitä vastaan vai ei. Miten se käytännössä tapahtui? Mistä ne ajatukset tulivat? Kuule, meillä tulee aika paljon meidän oma kehomme välittää meille ärsykkeitä, mietteitä, kipinöitä. Ja ulkopuoli tuo myöskin hyvin paljon kipinöitä. Joo. Ja nämä kaksi, sisäpuoli ja ulkopuoli, kilpailevat itse asiassa koko meidän mielemme mielenkiinnosta ja siitä. Ja siellä tulee sitten, syntyy kaikenlaista lörpöttelyä. Mielellä on taipumus tehdä ohjelmia. Se on niin kuin, itse asiassa sitä on omien ohjelmiensa tekijä. Se on ihan niin kuin töllössä, tulisi valmiita ohjelmia, mutta mä oon itse niiden ohjaaja myöskin ja järjestelen ne. Ja se on semmoista jonne joutavaa ajan hukkaamista, kun sen sijaan tietoisuus siitä, mikä on, eli tästä hetkestä unohdan itseni kokonaan ja rupean vaan hössöttämään. Ja tämä, että on tietoinen läsnä olevasta tästä hetkestä ja ohjaa mielensä niin, ettei se harhaudu kaiken maailman menneisyyden asioihin tai tulevaisuuden toiveisiin, se tekee aikamoisen hiljaisuuden ja rauhan ympärille. Itse asiassa ulkopuolinen maailma hidastuu ja rauhoittuu, kun hallitsee mielensä. Tuleeko tässä mielenhallinnan seurauksena sitten jotain tämmöisiä, mitä ihmiset pitää tavallaan vähän kuin yliluonnollisia kokemuksia? Tuleeko siinä tämmöistä tuttavuutta sitten? No, kun se Olavi Asikainen tuli takaisin sitten Suomeen, niin mä tietenkin sanoudun siitä astrologiasta irti ja sen jälkeen olin aika paljon Suomen parapsykologisen tutkimusseuran kanssa. Olin sen hallituksessa ja puheenjohtajanakin sitten 1980-luvun loppupuolella, jotenka silloinhan mä sitten keskityin mielenhallintaan ja sanoisiko nyt selvännäkökykyihin ja kaikkeen, mitä parapsykologia pitää mukanansa. Ja silloin tietenkin tämmöinen kuin Orvo Raippamaa oli paraseurasihteerinä ennen minua. Hän oli hyvin laajakas nimenomaan tämän puolen tutkija. Ja hän rikastutti kyllä asioillaan mun elämääni. Jolloin siis laajentui se kuva katsomaan nyt asioita, joita me emme tunne, jotka on eräänlailla mystiikkaa. Puhut tästä, että tutkitte asiaa. Tuliko myöskin omakohtaisia kokemuksia? No, kyllä ja ei. Siis mulla on jalat, siis kuule, kun on teknikko, kun on käynyt polytekin ja on teknikko, niin jalat on silloin tiukasti maassa, että sitä niin kuin katselee niitä asioita, mutta ei mene niihin mukaan. Joo. Ja esimerkiksi sekä astrologisen seuran että Suomen parapsykologisen tutkimusseuran puheenjohtajana, niin mä olin itse asiassa asioiden ulkopuolella, minä ohisin sitä seuratoimintaa se piti niin kuin viileänä, intressi oli siellä, mutta niitä katsoi niin kuin kylminä tosiasioina. Joo, mutta kuitenkin se katsominen niihin asioihin riitti muodostamaan sen maailmankuvan, että ne on osa
sitä sinun maailmankuvaasi, että siihen ei tarvittu henkilökohtaista kokemusta? No kyllä tietenkin tämä taiteilijatausta ja se, että siis mä silloin tietenkin kiinnostuin myöskin lukemaan uskontoja. Joo. Tutustuin tietenkin kristinuskosta, nyt oli jo opetettu kasvupohja. No sitten tutustuin hindulaisuuteen, brahmalaisuuteen ja ennen kaikkea buddhalaisuuteen ja kiinalaisiin filosofeihin, sanotaan Lao Tseen ja Konfutseen ja näihin, niin heidän maailmansa Tao, Brahman, Allah, kaikki nämä, niin nehän ovat mystiikkaa omalla laillaan. Mm-hmm. Ja kun ne nyt liittyi tähän, ne niin kuin tavallaan syventi tätä suhtautumistani tuon puoleisiin. Mm-hmm. Ja niin, että siis seurat olivat lähinnä käytännön toimintaa täällä, mutta mielenkiintoni oli siellä syvemmällä niissä syissä, miksi kaikkea tuota tapahtui ja mitä se on. Mm-hmm. Jolloin mä itse asiassa perimmäisiin kysymyksiin yritin paneutua niin paljon kuin suinkin voin. Mm-hmm. Ja ne oli sitten, kun nyt sitten siirtyi eläkkeelle, vanhuuseläkkeelle 1988, niin nämä perimmäiset kysymykset olivat tietenkin se suuri mielenkiinnon alue, joka vei, mutta sitten mä suunnittelin hautausmaita 25 vuotta. Mm. Eli elämän perimmäisten kysymysten kanssa joutui tekemisiin sitten jatkotyössään kokonaan. Joo. Eli onko tavallaan perimmäiset kysymykset nyt näitä elämän ja kuoleman kysymyksiä, vai millä tavalla luonnehdit niitä? No kuule, mitä elämä on? Mistä tänne tullaan, mihin täältä mennään ja miksi täällä ollaan? Mm. Siis me emme ole selvillä elämän perusteista. Joo. Ja ne ovat ne perimmäiset kysymykset. Näiden perusteiden kanssa askarteleminen. Mm. Ja tietenkin jotkut tämmöiset viisaudet, niin kuin Ludwig Wittgenstein on sanonut, että se mystiikka, niin siitä ei kannata puhua, kun siitä tulee vaieta, koska me emme kuitenkaan ratkaise niitä. Mutta ei nuori ihminen malta, vaan kyllä se askartelee niiden kanssa, lukee niihin liittyvää kirjallisuutta ja miettii omalla kohdallaan, muodostaa omaa maailmankuvaansa, mm-hmm. elämänkuvaa, elämän katsomustaan. Joo, kyllä. Ja nyt jos ajattelet tavallaan sitä omaa maailmankatsomusta ja maailmankuvaasi, niin mikä siinä on kaikkein olennaisin ja tärkein asia? Kiitollisuus nauttia tästä elämästä täällä nyt, tässä ja nyt. Mm-hmm. Muistaa itsensä nauttia siitä, että saa olla terveenä. Se muuten ylläpitää kyllä terveyttä myöskin mielestäni. Mm-hmm. Minusta tämä elämän tilanne, että saa olla terveenä, saa nauttia tästä kaikesta, mikä meille on annettua, ja olla kiitollinen siitä, kiittää niitä luonnonvoimia ja luojaa, joka tämän kaiken on järjestänyt. Mm-hmm. Se on musta ydin siinä. Mm-hmm. Minkälaisen roolin annat rakkaudelle tämän kaiken suhteen? No, tällä hetkellä olen juuri valmistelemassa esitelmää rakkaudesta Suomen parapsykologisen tutkimusseuran kuukausikokoukseen parin viikon päästä. Ja se, että yrittää määritellä, mitä rakkaus on. Ja sen jälkeen koittaa tutustua niihin toveltustapoihin, millä ihminen rakkautta soveltaa ja mitä se vaikuttaa meidän elämään, niin kyllä se on tietenkin yksi niitä hurja mielenkiintoisia aiheita, jonka voi paneutua ja jonka mielelläni olen paneutunut. Mm-hmm. Jos lähdet purkamaan käsitettä rakkaus, niin mitä rakkaus sinulle käsitteellisellä tasolla on? No kuule, rakkaus on kyllä tavaton voimavara. Ja kun nyt tuossa olen rakkautta tutkinut, niin kun tiedemies sanoo, että kaikki on energiaa, mm-hmm. niin kyllähän rakkaus on energia, jos mikä. Mm-hmm.
Ja kun energioita on monenlaisia, niin mä olen niin kuin jakanut ne tällä lailla, että on olemassa henkinen energia, se on rakkaus. Mm-hmm. Ja on fyysiset energiat, se on valo, joka antaa meille tämän lämmön ja ruoan ja kaiken tänne masuun. Joo. Ja näiden kahden energian käyttäminen on elämäntaito. Jolloin siis rakkaus on se, vielä fyysiset energiat, että tunnette kaikkia, me tiedetään se joka paikassa, se tulee meitä vastaan kaikkialla, että se vaikea asia on se rakkauden määrittely. Ja kun se koetaan energiaksi, niin joudutaan taas sinne perimmäisiin kysymyksiin. Kuka latasi alkupamauksen? Mitenkä rakkaus syntyi? Ja sitten, kun mä koen rakkauden energiaksi, niin minun tehtäväni on soveltaa sitä sitten täällä joka päivässä. Ja se on se rakkauden soveltaminen. Silloin ollaan rakastuneita ja silloin rakastellaan. Ja siinä on sitten, voidaan puhua klassisista Jumalan rakkaudesta ja lähimmäisen rakkaudesta ja eroksesta ja miehen ja naisen välisestä rakkaudesta ja narsismista, eli itserakkaudesta. Näistä sitten saadaan se aineisto, jota me jokapäiväisesti sovellamme taitojemme mukaan. Minkälaiset asiat tässä meidän ihmiselämässä edistää rakkautta? No kuule, paljon asioita. Ensinnäkin niin mulle oli kiintoisaa ymmärtää, missä me sen rakkauden energian vastaanotamme. Missä sulla on se elin, joka vastaanottaa rakkautta? Ja eihän sitä löytynyt mistään. Itäisissä traditioissa puhutaan sakroista. Ja läntiset ruumiinaajat eivät ole koskaan tienneet, löytänyt mitään sakroja mistään kuolleista ihmisestä. Ei niitä löydy sieltä. Jotenka ne ovat elämän osia. Elikkä ne on ehkä juuri ne energiakeskukset. Siis tämä elävän energia tulee näiden itämaissa tunnettujen sakrojen kautta meihin. Ja niiden kautta me ilmeisesti sitten toimimme, panemme tämän fysiikan liikkeelle. Koetko, että sakrat on henkinen ominaisuus ihmisessä? No näin täytyy ymmärtää, koska siis meidän aineellinen tiedevalikoima ei tunne niitä. Ja sitä kautta tietenkin sitten kyllä tämä sakra-ajattelu on se omaksuttu pitkälle lännessäkin. Kyllä. Jolloin siihen tutustuminen auttaa sikäli. Ja siinä on hyvin yksinkertaisesti, että meillä on sydänsakra on se keskeinen asia. Sen alapuolella ovat aineellisia energioita käyttävät sakrat ja tällä yläpuolella ovat henkisiä energioita käyttävät sakrat. Siis henkisen ja fyysisen energian jako on tässä sydämen kohdalla. Aivan. Ja siitä päätee nyt sitten siihen, että sydän on se ihmisen varsinainen keskussakra, josta jaetaan. Ja sydämellisyys on niin kuin rakkauden mahdollisuus. Ja sitä kautta niin kuin sydämellisyys ja sydämen kuunteleminen ja sydämen tunteminen ja sen oivaltaminen, se on juuri rakkauteen liittyminen. Eli sen henkisen energian purkaminen tapahtuu sitten sen avulla, sen kautta. Aivan. Eli meidän rakkautta vastaanottavat elimet löytyvät sieltä sydämestä henkiseltä tasolta. Henkisestä ja siitä ylöspäin. Joo. Mutta ne joutuvat soveltamaan niitä näin aineellisiin rakkauksiin, jolloin juuri viettielämä. Ja nämä ovat niin kuin niitä yhdistelmiä, niitä sovelluskohtia, jotka ovat aika tärkeitä rakkauden ymmärtämisessä. Minkälaiset ihmisen elämän arvot ovat niitä arvoja, jotka edistää rakkauden välittymistä tässä maailmassa? Kyllähän siis henkisyyden oivaltaminen ja ymmärtäminen ja henkisyyteen mukaan meneminen, niin kyllähän ne ovat ne tien viitat tavallaan rakkauden soveltamiseen joka päivään. Ja rakkauden soveltamiseen on sitten esteitä. Siis se, että kun sinä koko ajan otat hirveän paljon impulsseja sekä ulkopuolelta tulevista asioista että omasta kehostasi, niin se niin kuin tukkii ja pois, koska
mielen kapasiteetti on rajallinen, niin kuin lihaskapasiteettikin on rajallinen. Ja jos sä tarpeeksi paljon otat näitä aineellisia ja ulkopuolella asioita huomioon, niin sinne ei mahdu enää henkisyyttä eli rakkautta. Jolloin sun täytyy suorittaa valintaa näiden asioiden välillä. Ja silloin tulee juuri henkisempiä ihmisiä hurahtaa henkisyyteen, mennään niin kuin rakkauden alueelle. Tai sitten pysytään puhtaasti näissä aineellisissa asioissa, ulkopuolen asioissa. Ja minusta se karmeus näkyy siinä, että siis jos rakkaus puuttuu, jos et sä löydä sitä rakkautta, vaan sitä ruvetaan keräämään hirveällä määrällä tavaraa, ottamaan tavaraa, valtaa. Tämä on sitten se korvike, millä ihmiset korvaavat rakkauden tarpeensa. Ja sitten sen pahimmat ilmiöt on tietenkin sitten sodat ja tämä tappaminen. Kun sitä valtaa ja omaisuutta halutaan enemmän kuin, siis sen rakkauden tarve, rakkauden poissa oleminen on se turmiollinen ja vaikea, raikeasti ratkaistava asia. Ja nykyään esimerkiksi syrjäytyminen on uhka jo siihen, ollaan joutumassa tälle puolelle. Kyllä. Rakkauden puuttuminen johtaa siis toisin sanoen kaikkiin niihin ikäviin ilmiöihin, joita tässä tällä hetkelläkin ajassamme niin kun näkyy esimerkiksi levottomuuden, rasismin, sotien seurauksena. Terrorismin ja kaikkea tämä. Siis se osoittaa minusta sen henkisen energian, eli rakkauden valtavan voiman ja merkityksen ihmiselle. Jos ei sulla sitä ole, niin sä joudut kaikkein näihin vaikeuksiin. Eli sä tuhoudut itse asiassa kokonaan. Ja se nostaa niin kuin rakkauden tehtävän, siis henkisen energian hallinnan ja ymmärtämisen, eli sydämen ja sen yläpuolella olevien energioiden arvon ratkaisevaksi onnellisuuden ja tyytyväisyyden arvoksi. Voitko avata hieman käsitettä siitä, että mitkä ovat niitä sydämen yläpuolella olevia henkisiä voimia ja energioita? No, yksi aivan ydinkysymys on itsestä luopuminen. Siis minuuden arvon niin kuin tajuaminen, että minä en ole arvokas, minä voin toimia arvokkaasti. Mutta se siis tämä minäkeskeisyys, minuuden egon painottuminen, nyt on. Kun mä kasvan lapsena, niin mä oon tietenkin maailman keskipiste. Näin on yleensä ihminen. Ja aikuisen paljon se rupeaa väitellä huomaa, että on olemassa muitakin tärkeitä asioita kuin minä. Ja milloin hän voi vapautua itsestään? Se on minusta niin kuin aika oleellinen rakkauden voimamahdollisuus. Tästä muuten Albert Einstein, joka oli muuten kiistelty persoonallisuus, niin hän on lausunut minusta tavattoman suuren viisauden, joka on suunnilleen tällainen, että ihmisen arvo voidaan lopullisesti määrätä siitä, kuinka paljon ja millä lailla hän on vapautunut itsestään. Siis tämä itsestään vapautuminen, mitä se sitten onkin, se on sitten seuraava keskustelukysymys ehkä, se on tavallaan niin kuin rakkauden osoittamisen mahdollisuus. Silloin sä voit avautua ulospäin, palvelemaan, puhumaan, kuuntelemaan, katsomaan toista silmiin, ottamaan häntä kädestä ja antaa hänelle aikaansa, olla hänen mukanaan. Jos et sä ole niin täynnä itseäsi, että sinun mahtuu toinenkin. Aivan. Ja kuten tuossa sanoit, että mitä se itsestä vapautuminen on, niin siihen varmaan liittyy hyvin paljon asioita ja erilaiset riippuvuussuhteet ilmeisesti on kysymyksessä. No, totta kai meillä täytyy olla, meillä on primääritarpeita. Meillä täytyy olla asunto ja ruokaa ja mahdollisuus elää tässä ympäristössä. Siis nehän täytyy täyttää, että voisi nojautua ja käyttää hyväksi henkisiä arvoja ja energioita. Mutta että kun sitten ruvetaan pääasiassa keräämään niitä, niin silloin joudutaan tähän materiaalisen puolen valtaan. Se, että kyllähän pankinjohtaja rakastaa rahaa. Ja
joku muu voi mitä tahansa tavaraa, omaisuutta, valtaa rakastaa. Mutta se ei kanna henkisellä puolella, vaan se on se materiaalinen puoli. Mm-hmm. Kyllä. Ja sitten taas toisaalta, jos puhutaan ihmisestä ja ihmisen tämmöistä sisäisistä tarpeista niin, ja riippuvuussuhteista, jotkut ihmiset voi olla vaikka lähes riippuvaisia toisen ihmisen huomiosta tai toisten ihmisten avusta. No, minulla on lievästi kehitysvammainen tytär. Mm-hmm. Ja se on kyllä isän tyttö tavattomasti tällä hetkellä, että meillä on hirveän hyvät suhteet, että tänäkin aamuna mä hänen kanssaan käyn aamuasioilla. Ja ellei se olisi tullut tähän, niin mä olisin todennäköisesti syömässä tuossa lounasta yhdessä. Mutta tällä lailla siis toisen tukeminen, auttaminen, palveleminen ovat rakkauden toimenpiteitä. Mm-hmm. Ja siis tässä on rakkaudessa se hämmästyttävä piirre. Mä oon väittänyt, tai oikeastaan tuolta kirjoista löytänyt semmoisen väitteen, että rakkaus on itsestään antamista. Jos sä annat toiselle omaisuutta, se ei ole rakkauden työtä. Tietenkin siihen voi liittyä rakkautta, mm-hmm. mutta että sun täytyy antaa itsestäsi jotakin. Mm-hmm. Ja mitä voi itsestä antaa? Se on niitä konstikkaita asioita. Mm-hmm. Siis kyllä se on niin kuin itse asiassa henkiseltä puolelta, sä ne löydät, jos sä palvelet tai kuuntelet tai otat huomioon toista ihmistä, niin se on henkistä toimintaa. Mm-hmm. Ja silloin sä voit antaa itsestäsi. Ei se estä lompakossa, että sille se 50, niin mm-hmm. se ei ole sinänsä rakkautta. Mm-hmm. Kyllä. Se 50 on helpompi ratkaisu kuin keskustella sen ihmisen kanssa ja käydä läpi monia asioita, mitkä ehkä auttaa enemmän. Niin, ja totta kai se on helpompaa monelle. Mm-hmm. Ja sen takia meillä on kyllä rakkautta, eli tätä henkistä energiaa, sitä on liian vähän meidän käytössämme. Me sovellamme sitä turhan vähän, joka paikkaan korvaamme sitä 50-sille. Mm-hmm. Kyllä, kyllä. Tosiaan varsin mielenkiintoinen ajattelutapa ja nimenomaan tämä rakkauden merkitys. Mitä ajattelet kuolemasta? Joo, en mä tiedä mitään siitä. Se elämä jatkuu joka tapauksessa. Tällä kaikella, mikä minussa on. Siis minun kehoni, se tulee muuttamaan muotoaan, kun minä kuolen. Mutta se, että mitenkä minun henkinen asennoitumisen, mitenkä minun rakkauteni ja se puoli, miten se jatkaa täällä. Mä voin väittää, että ainakin jonkun Jeesus Nasaretilaisen ja Buddhan jatko on ollut aika komea. Mm-hmm. Voisiko ajatella, että joku ihminen antaa ihmiskunnalle isompia jatkoja itsestään kuin juuri Jeesus ja Buddha esimerkiksi. Mm-hmm. Ja se, että minun mahdollisuuteni antaa elää niin kuin jatkossa riippuu ilmeisesti siitä, kuinka paljon minä voin henkisesti antaa sinulle ja muille. Mm-hmm. Jotenka minä elän siinä edelleen, vaikka tämä minun välineeni vaihtaa muotoansa. Mm-hmm. Ja tämä suhde, siis minkä takia ihmiskunnalle tai elävälle ei kerrota tätä jakoa yksityiskohtaisesti? Minä en tiedä sitä syytä, mutta minua on suuresti kiinnostunut, kun Ken Wilber kirjassa on kaiken lyhyt historia, niin se määrittelee tämä homma jotenkin sillä lailla, että henki, ääretön viisaus jähmenti pienen osan itsestään aineeksi, puhalsi siihen elämän. Ja tällä lailla syntyi tämä muotojen maailma ja tämä elämä, jota me olemme. Ja silloin siis meissä on tätä voimaa, me olemme sitä alkuperäistä voimaa, mutta millä lailla tämä välineen vaihtuminen, materiaalinen prosessi, joka on taas aineessa välttämätön, miten se liittyy tähän, niin se on edelleen mysteeri. Ei sitä kukaan tiedä ja en minä ainakaan tiedä, mutta minua se ei askarrota yhtään. Mm-hmm. Se ei ole ongelma. Joo, aivan. Mutta kuitenkin tavallaan siihen, että sinun maailmankuvaasi liittyy hyvin olennaisesti se ajatus, että
että elämä jatkuu, vain tämä väline muuttuu. Tarkoittaako se myöskin tietoisuuden jatkumista? Kyllä mä kuvittelen näin. Mm-hmm. Mutta se, että tästä on niin monta erilaista hypoteesia, sitten nämä sielunvaellusongelmat ja tai mahdollisuudet ja sitten Urattia-kirjan antamat tavat, jossa me jatketaan elämäämme eräänlaista mansiomaailmoiden läpi henkiseen elämään, niin ne ovat pikkuisen erilaisia. En mä tiedä niistä mitä, en mä tiedä, mutta on kiva nähdä. Ja mulla aika monet kaverit on jo nähneet. Kyllä, kyllä. Tosiaan, niin sinä olet myöskin, mainitsit jo sanan Urantia-kirja tässä, ja sinä olet vuosikymmeniä tutkinut tätä Urantia-kirjaa. Voisitko selvittää hieman yleisölle, joka katsoo näitä videoita, mikä on Urantia-kirja? Urantia-kirja on 1920 ja 30-luvulla Amerikassa syntynyt teos, jonka vastaanotti hyvin tietorikas porukka, vastaanottokomitea, jossa oli psykiatri, professori oli päällimmäisenä ja hänen lähijoukkonsa. Ja se tieto tuli lähinnä kanavoituna transmedioiden kautta. Ja ilmoittajina ovat monet henkiset suuruudet ja edesmenneet persoonallisuudet. Ja tämä kirja, ensin oli tämmöinen vastaanottokomitea, joka transmedion kautta otti vastaan sen kirjan. Ja sen takana oli sitten tämmöinen kollegio, 300 henkiä eri aikoina, vastaanottovuosikymmenien aikana, jotka kontrolloi ja esitti koko ajan kysymyksiä, jolloin siis tämä ryhmä saattoi koko ajan kysellä myöskin tältä henkimaailmalta, täsmentää tätä tietoa. Ja tämän vuorovaikutuksen keskustelun avulla syntyi teos, jossa on 2000 tiheästi präntettyä sivua maailmanjärjestyksestä. Ja siinä on 4 osaa. Ensimmäinen osa käsittelee maailman henkisen rakenteen, eli tämän mystisen, sanoisiko nyt jumalamaailman. Toinen osa käsittelee meidän paikallisuniversumia. Tämä kosmos on tavattoman laaja ja me olemme yksi pieni osa tämä meidän paikallisuniversumin kokonaisuniversumista. Ja siinä käsitellään tämän paikallisuniversumin henkisiä ja fyysisiä ominaisuuksia, jotka on hyvin läheisiä ja opettavaisia, koska me emme tiedä niistä mitään. Mm-hmm. Ja sitten kolmososa käsittelee maapallon syntymisen ja sen kehityksen, siis aivan siitä, kuinka tämä on irtautunut tämä maapallo aurinkokunnastaan tai aurinkokuntaansa erilliseksi ja mitä se on saanut täydennystä ja se myöskin sen henkisen rakenteen, kuinka tämä meidän mielemme rakenne ja kehitys on tapahtunut täällä maapallolla. Ja 4. osa on yksityiskohtainen kuvaus Jeesus Nasaretilaisen elämästä, jossa on tavattoman paljon enemmän tietoa Jeesuksen elämästä ajatuksista kuin mitä Raamattu kertoo. Ne ovat hyvin samaan sukuisia. Siis Urantia-kirja ei ole siis kristillisen uskon vastainen, mutta Urantia-kirja ei kyllä ota mukaansa kaikkia kristinuskon oleellisia dogmeja ja ajatuksia. Että se niin kuin ottaa eroon itsensä jostakin neitseestä syntymisestä ja muista vastaavista tämmöistä yksityiskohdista, isoistakin asioista. Ja Urantia-kirja ei ole mikään ennustekirja ollenkaan. Se kertoo tapahtuneesta todellisuudesta ja on hyvin opettavainen siinä suhteessa. Kyllä Urantia-kirja oli, se suomennettiin 90-luvun vaihteessa. Siinä oli täällä semmoinen pikkuinen ryhmä, joka ensin yritti sitä suomentaa, mutta
Mutta se suomennus oli sen verran epätarkka, että säätiö, joka hallitsee sen, ei koskaan hyväksynyt sitä, vaan sen jälkeen Seppo Kanerva sai tehtäväkseen sen suomentaa ja se on sitten suomennettiin ja hyväksyttiin. Ja Urantia-kirja, ensimmäinen virallinen hyväksyminen maailmassa maapallolla oli suomalainen. Siis että Amerikassa syntynyt Suomeen tuli ensimmäisenä. Ja tällä hetkellä sitä on nyt sitten suomennettu tai käännetty lähes kaikille muillekin kielille. Urantia-kirja sanoo olevansa kolmas käänteen tekevä ilmoitus ihmiskunnalle. Aikaisemmat ilmoitukset olivat olleet Persianlahdella eräitä ilmoituksia hyvin aikaisessa vaiheessa. Sitten Aatamin ja Eevan tuominen maapallolle, inkarnaatio oli yksi ja sitten oli Jeesuksen oli neljäs ja nyt Urantia-kirja on viides. Ja sen tehtävä on seuraavan 500 tai 1000 vuoden ajaksi antaa tietoja realiteetteista maapallolla. Ei ennusteita, vaan realiteetteista. Hyvin mielenkiintoinen teos ja aika vaativa vaali. Minkälaisen maailmankuvan Urantia-kirja tarjoaa? Minkälainen on maailma, jossa Urantia-kirja elää? Se oikeastaan selittää vain nykyistä tätä olemassaoloa. Siis se kuvaa Jumalaa ja Jumalan tehtäviä. Minä en tiedä varmaan, onko Jumala siinä nyt sitten olio ja olento, vai onko se vain ominaisuus. Tämähän on yksi teologian keskeinen kysymys, että onko Jumala olento vai ominaisuus. Ja sitä ei Urantia-kirja pitää enemmän niin kuin oliona. Mutta se, että sinä ymmärrät olevasi yksi pieni osa kokonaisavaruudesta, tämä meidän maapallo, meidän aurinkokuntamme ja sen osuus, se niin kuin antaa vissi realiteetin. Me ei olla maailman keskeinen asia, vaan minä olen hyvin vähäinen siinä. Ja kyllä se, että ymmärtää kuinka maapallo on kehittynyt, niin rauhoittaa se vähän sydäntä, kun tietää, että meidän tiedekin tutkii ja ollaan Savonlinnan linjoilla hyvin pitkälle. Ja sitten Jeesuksen ymmärtäminen taas antaa kyllä semmoisen uuden syvyyden. Että kun ihmisen elämässä minusta on sekä laajuus että syvyys, niin Urantia-kirja antaa molempia. Mitä Urantia-kirja kertoo rakkaudesta? No kyllähän koko Jeesuksen elämä, kyllä se painostaa tätä henkisen. Siis kyllä se, että mä tällä hetkellä yksinkertaisesti pidän rakkautta henkisenä energiana ja kaikkien henkisten energioiden keskeisenä asiana, kyllä siellä varmasti on juuri Urantia-kirjalla paljon merkitystä ja pohjaa. Eli toisin sanoen Urantia-kirja on myöskin kehittänyt sinun sitä maailmankuvaa, joka sinulla on tärkeää. No kun mä tuon rakkausesitelmäni loppuun teen pikkusen kirjallisuusluetteloa, niin kyllä siinä tietenkin ehkä Raamattu ja nämä hindulaisuuden ja buddhalaisuuden ja kiinalaisen filosofian vanhat teokset ovat ne hallitsevat. Mutta sitten kyllä sen jälkeen kyllä ihmeiden oppikurssi ja Urantia-kirja ovat aivan mulle merkittäviä teoksia. Kyllä. Puhuuko Urantia-kirja, kun Urantia-kirja kertoo henkimaailmasta ja rakenteesta, puhuuko myös tästä sielun kuolemattomuudesta? Joo, no Urantia-kirjahan kertoo, että tämän aineellisen henkisen elämän jälkeen on semmoinen mansiomaailma, joka on puoliväli puhtaan henkisyyden ja tämän aineellisen elämän välillä. Ja siinä mansiomaailmassa tapahtuu meille sitten, me vapaudumme niin kuin tavallaan tämän välineen aiheuttamista sidonnaisuuksista ja ongelmista. Ja olemme opissa mittaamattoman määrän, kunnes opitaan. Jolloin meistä sitten kasvaa puhtaita henkiä ja kasvamme palvelemaan kosmista maailmaa, ulkoavaruuden uusia planeettoja ja uusia elämänmuotoja, mitkä siellä syntyy. Siis se on se meidän lopullinen palvelu Urantia-kirjan mukaan. Eli Urantia-kirja tarjoilee myös todellisuutena sen, että ihmisen elämä tai henkien elämä ei tapahdu pelkästään maaplaneetalla, vaan muuallakin universumissa. Nimenomaan. Siis Urantia-kirjaan ei ole varsinainen uskonnon lähde, mutta kyllä siitä nyt se, että on tehty aika paljon tämmöistä uskonnon tyyppistä. Mm-hmm. Me en ota kantaa Urantia-kirjan
onko se totta ja kuinka paljon se puhuu. Siis Rantikirja sanoo monessa vaiheessa, että tästä ei ole vielä annettu heille tietoa. Mm-hmm. Ja että meille annetaan tietoja sen mukaan, kuinka me pystymme vastaanottamaan tietoja, ymmärtämään sitä. Kyllä. Ja tämä on niin kuin Rantikirjan sisäinen sanoma, että kasvakaa niin, että saatte lisää tietoja. Mm-hmm. Teille annetaan sitä mukaan, kun voitte syödä. Mm-hmm. Aivan, aivan. No tosiaan, niin mainitsit myös tämän ihmeiden oppikurssikirjan yhtenä merkityksellisenä niin kuin maailmankuvan syntymisessä. No, kun Urantia-kirja on tämmöinen kertova, selittävä, mikä on tällä hetkellä tilanne ja miten asiat on, niin ihmeiden oppikurssi on taas semmoinen oppikurssi, jossa meitä talutetaan näkemään maailmaa rakkaudellisella ja hyvällä tavalla. Että ne ovat niin kuin luonteeltaan hyvin erilaiset teokset. Mm-hmm. Kyllä nimenomaan meidän henkinen kypsymisemme, henkinen syvyytemme ja laajuutemme niin kuin näkeminen on ihmeiden oppikurssin keskeinen asia. Siis tämä maailma on aika hämmästyttävä ihmeellinen paikka. Mm. Ja ihmeiden oppikurssi opettaa näkemään ihmeellisyyksiä. Kyllä, kyllä. Jos nyt tässä lopussa sitten ajatellaan tätä elämää, jota nyt elät tällä hetkellä, niin mitkä asiat sinulle on tässä ajassa ja elämäntilanteessa tärkeimpiä? Mikä on 91-vuotiaan miehen tärkeimmät ajatukset ja asiat? Kyllä, kiitollisuus kuuluu, että saa terveenä nauttia kaikesta, mitä meillä on. Ja se rauha, siis mä olen joutunut luopumaan ja karsimaan hirveän paljon pois asioita. Mm-hmm. Ja luopumaan itsestäni hyvin paljon. Ja se antaa sitten semmoisen ihanan rauhan, että ei mua ahdista. Joka ilta mä menen onnellisen luopuneen vuoteeseen, niin olen tehnyt tänä päivänä, mitä olen jaksanut ja voinut. Mm-hmm. Ja aamulla herää ihme, ai Jukra, katos, on tämmöinen päivä taas. Siis tämä on minusta se ainoa, mitä voi tässä iässä oikeastaan tehdä ja nauttia. Olla kiitollisena ihmetellä, kuinka hyvä täällä on ollut. Mm-hmm. Tämä sinun elämän asenteesi ja ilosi on erittäin ihaltavaa ja upeata. Kuinka se on saavutettavissa? Todennäköisesti rakastamalla itseäsi ja ympäristöäsi ja luopumalla kaikesta liiasta. Mm-hmm. Minulla on aivan liian paljon kaikkea tässäkin ympärillä, niin ei siitä ollenkaan kysymys, mutta ne ei ole mulle enää tärkeitä. Nämä on vaan olemassa. Mä voin vaan käyttää näitä. Mm-hmm. Mulla on vaan, siis mä olen vuokralainen, joka käyttää näitä nyt tällä hetkellä. Nautin tästä. Mm-hmm. Kyllä. Ja siis se, että olet täällä vuokralaisena nauttimassa tällaisesta ihmeellisyyksestä, niin se on musta niin kuin se aika oleellinen asia. Mitä ajattelet ajatuksesta, jos sanoisin, että yksi pitkän iän salaisuus taitaa olla se, että on henkisissä asioissa niin hyvin niin paljon tutkinut niitä ja elänyt niitä. Onko se lähellä totuutta? No joo, siis tutkimisesta pitää eräällä lastua ulos, vaan nauttimaan. Mm-hmm. Kyllä mä uskoisin, että terveys säilyy, kun ei hössötä liikaa ja nauttii tästä, mitä on. Mm-hmm. Ja kun mä väittäisin, että kun Afrikassa moni köyhä nauttii elämästään ihan täysin alun perin, mm-hmm. että siis tiedon määrä ei ole ratkaisevaa, ainakin ainutlaatuista ratkaisevaa. Mm. En mä vastusta tietoa ja tekniikkaa, se on helpottaa elämää ja antaa kaikenlaista lisää, mutta kun sitten menet kokonaan tekniikan ja tiedon palvelukseen, niin tulet kyllä semmoiseen maailmaan, jossa on liian paljon asioita, joita ei meidän yksinkertainen mielemme enää hallitse, vaan se rupeaa sitten näpertelemään niiden kanssa ja itse elämä unohtuu. Mm. Puhuimme tässä aika paljon rakkaudesta ja haluaisin vielä jatkaa aihepiiriä. Minkälaisen merkityksen annat ihmissuhteille, kun puhutaan rakkaudesta? No, ne ovat elämän keskeinen arvo.
sinulla ei ole niin paljon lompakossa rahaa, eikä mikään ruokamasussa tai kengät jalassa tai omaisuus ympärilläsi ole sillä lailla arvokas kuin ihmissuhteet. Ja silloin täytyy, sinun täytyy olla sovinnossa itsesi kanssa. Ja ellet ole sovinnossa itsesi kanssa, olet koko ajan huonossa seurassa ja se on elämälle tuhoavaa. Ja jos sulla on hyvä suhde itseesi, rauha itsesi kanssa ja runsaasti hyviä ihmissuhteita, niin se on se kyllä varsinainen elämän rikkaus. Siis se rakkauden soveltaminen elämään tapahtuu juuri sillä alueella. Siis monta kertaa pikkusen säälin pankinjohtaja, joka rakastaa rahaa enemmän kuin muita asioita. Hänellä ei ole sitä rikkautta siinä elämässään, minkä rakkaus voi antaa. Kyllä. Eli toisin sanoen, niin ihmisten kohdistaa huomionsa kaikkiin maallisiin asioihin helpommin kuin näihin rakkauteen itseään kohtaan ja ympärillä olevia ihmisiä kohtaan. No kuule, tämä rakkauden nälkä, sen sä huomaat parisuhteessa, jotka sitten vähänkin rakoilee ja sitten tarvitaan alkoholia ja tupakkaa ja hassista ja mitä kaikkia, koska ihmissuhteet ovat enää tyhjiä, niin silloin langetaan sitten kaikkeen tähän, joka on sitten lopullinen tuho. Siis ihmissuhteiden merkitys elämän sisältönä on minusta aivan ratkaiseva. Se voi olla parisuhde, se voi olla ystäväpiiri, oma perhe ja suku. No, en tiedä, voiko se olla kansa. Siis kansallisuusaate on vähän jo vaarallinen, koska se on niin kuin liian iso, että sitä ei enää hallita ja silloin tulee ahneuksia ja vallanhaluja jo mukaan. Nimenomaan ihmissuhteessa ei saa olla vallanhalua, omistamisen halua, vaan vapautta rakastaa toista ja antaa hänelle kasvun siemeniä. Aivan hyvin viisaasti sanottu. Miten koet tavallaan sitten sen, että mitkä on niitä ihmissuhteiden suurimpia kompastuskiviä, että onko se nimenomaan se mainitsemasi vallan tavoittelu? No, jos yrität vallita toista elävää ihmistä, niin aina joudut törmäyskurssille ilman muuta. Mutta kyllä siis omaisuuden ja rahan tarve on myöskin ilmeisesti vallanhalua. Se on yksi tapa purkaa vallanhalua tai kuvitella saada valtaa, kun on tarpeeksi paksu lompakko. Ja tällöin tämä vielä korostaa itsestä luopumista. Niin kauan kun sinä haluat omistaa itsesi, vaan vielä paljon muitakin, niin kyllä sinä olet räjähtämässä siihen, kun sen sijaan sinun pitäisi luopua itsestäsi ja luopua myöskin hallitsemasta niitä muita, niin sulla on niin kuin lapsella avoin kenttä. Leikitkö sinä mun kanssa, niin voi kysyä ja hyvällä omaisuudella leikkiä vaan. Minkälaisia ohjeita tai neuvoja antaisit ihmisille, jotka elää tässä maailmassamme yksin, että heillä ei oikein ole ketään, kenelle jakaa asioita, kenen kanssa puhua asioita. Kuitenkin heitäkin on aika paljon. Kuule, yksinäisyys ja yksin oleminen ovat kaksi ihan eri asiaa. Siis yksin oleminen on aivan ihana, kun on sovussa itsensä kanssa. Ja minun ongelmani on monesti se, että minä haluan olla enemmän ja enemmän yksin. Mutta yksinäisyys taas johtuu rakkauden tarpeesta, puutteesta. Sä olet nälkäinen. Ja sulla ei ole ihmissuhteita, sulla ei ole sitä, mitä sä tarvitsisit. Jolloin sä rupeat omistamaan ja ottamaan kaikkea, mitä voit. Ja se ottaminen tuhoaa lopullisesti sen mahdollisuuden. Henkisen energian puuttuminen on yksinäisyyden keskeinen asia. Kyllä. Yksin oleminen on toisin sanoen hieno asia, mutta millä tavalla se edistää sitten sitä rakkauden toteuttamista ja edistämistä? Niin mahtuu, siihen on mahtuu rakkautta, kun ei sulla ole koko ajan hirveän paljon muita häiriöitä päälläsi. Sä kerkiät tutustua, lukea, nauttia, iloita, olla kiitollinen, kun sä olet yksin. Joo. Jos sä olet kadun vilinässä, olet tuolla keskustassa suuressa ihmispaljoudessa,
niin se semmoinen kiitollisuuden kokeminen ja osoittaminen on aika vaikeaa, siellä se on aika vaativaa. Mm-hmm. Ja jos olet vahvassa rock-konsertissa, niin kyllä se semmoinen kiitollisuuden, siihen innostuu mukaan, mutta niin, en minä tiedä, mä koen yksinäisyydessä paljon enemmän mahdollisuutta nauttia. Mm-hmm. Siis ilo ja onnellisuus on kaksi eri asiaa. Mm-hmm. Ilo on tilapäinen mielen hyvinvointi. Ja voi saada lottovoitosta tai jostakin tämmöistä iloa. Mm-hmm. Mutta onnellisuus on kyllä tämmöinen hiljainen, sisäinen voimavara. Mm-hmm. Se on rakkausenergia antama palkinto. Kyllä, hienosti sanottu. Nouseeko jotain asioita, mitä haluaisit vielä tuoda esille ennen kuin lopetamme tämän haastattelun? Kiitollisuus, eipä. Siis itsestä luopuminen ja kiitollisuus nauttia hetkestä tässä ja nyt, ne on mun evääni. Mm-hmm. Ja jos et sitten löytä itselle näitä, niin silloin sä oot samassa mukana. Mm-hmm. En mä osaa neuvoa mitään, mä vaan nautin. Mm-hmm. Viimeisenä kysymyksenä kysyn sinulta, B. Henge, että kun elämme tämmöisessä hyvin levottomassa ajassa ja maailmassa on erilaisia terroritekoja ja sinä, joka olet sodan käynyt mies, niin minkälaisia neuvoja antaisit ihmisille, että kuljettaisiin oikeaan suuntaan, ettei mentäisi kohti tuhoa? En mä pysty siihen, mutta siis elämä ei kaipaa niin paljon kaikkia ulkopuolellaan kuin mitä me usein kuvitellaan. Että kun menet itsesi sisälle ja nautit elämästä, niin sulla on hyvä elämä. Mm-hmm. Tarkoittaako se, että maailman tilanne ulkopuolella pitää unohtaa? Tai luopua tarpeettomasta. Luopua tarpeettomasta. Mitä se tarkoittaa tässä tilanteessa? Yksinkertaista elämää. Siis se, jos sun elämässä on tavattoman monivaiheista, paljon sisältöä olevaa, niin sä et ehdi iloitsemaan itse, etkä voi säteillä silloin iloa ympärilleskään. Että siis sellainen pelkistäminen ja yksinkertaistaminen, mielen tyhjentäminen ja tässä hetkessä eläminen on näitä avainkysymyksiä. Mutta mistä me saadaan semmoinen, joka tuottaa tätä iloa ja rauhaa ja rakkautta ympärilleen, niin se on ratkaisematon ongelma. Mm-hmm. Ja jokainen yksilönä, minä yritän vähällä omalla kohdalla tehdä minkä voi. Mm-hmm. Ja teet siinä paljon. Kiitoksia, B. Henge. Tämä oli minulle ilo ja etuoikeus. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiva jutella. Joo. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Don't know much trigonometry. Don't know much about algebra. Don't know what a sliding rule is for. But I do know one and one is two. And if this one could be with you, what a wonderful world this would be. Now, I don't claim to be an A student, but I'm trying to be. For maybe by being an A student, maybe I can win your love for me. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. La ta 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 ta. History. Mm-hmm. Biology. Well, la ta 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 ta.